ehkä oli suurin. Kuka ei? Nyt menee humalat mennä täällä. Onks sulla 11? Ei kun Kari on kuvaava, niin se voi heittää. Ne on ysi. Voisi aloittaa mitä päätä. Anna. Ei kun reilu. Pistä poikki. Älä laita Kari poikki. Ei. Tässä on tuon keissi Kosken korvaa kysymykseen. Se kuva alhaalta. Siis kaikki pitää juoda tänään. Päät ei oo mukaan. Yesterday. Eihän, ei kunhan oo.